Idea Arcticiin syntyi siitä, että maailmassa on paljon e-sports, isoja e-sports-tapahtumia, Suomessa ei ole. Ja mä oon käynyt niitä katsomassa ja sitä kautta niin kun saanut sen palon ja idean siihen, että mä haluan tuoda tämän Suomeen ja Hartwall Areenalle. Ja sitten totta kai tapahtumakonseptin kanssa, niin me halutaan, että Arctic näyttää omanlaiseltaan, eikä kenenkään muun tapahtuman kopiolta. Että se on lähtenyt alun perin siitä, että on tullut semmoinen fiilis, että suomalainen skene ansaitsee niin kuin hyvää sisältöä ja hyvän tapahtuman. Mä näen, että tulevaisuudessa, jos me verrataan vaikka Ruotsiin, niin Ruotsissa on tosi isoja tapahtumia jo. Ja Venäjällä on isoja tapahtumia, Tanskassa on isoja tapahtumia, niin mä näen, että Suomessa on todella paljon potentiaalia, koska täällä on vielä tilaa tehdä. Että jos me ruvettaisiin kilpailemaan kansainvälisellä markkinalla, niin siellä on aika paljon muita tapahtumia, mutta Suomessa ei vielä. Ja muutenkin sponsorinsaitin tutkimus sanoo, että nuorten miesten keskuudessa tämä on kiinnostavampaa kuin jääkiekko, niin se tarkoittaa, että sitä yleisöä on, sitä niin kuin kiinnostunutta porukkaa löytyy aivan varmasti, mutta sitten se ala ja tapahtumat ei ole vielä kehittynyt sille tasolle, mitä ne voisi olla. Näitä osaajia tarvitaan joka päivä enemmän, ja ei pelkästään e-sportissa, vaan ihan työmaailmassa, koska kielitaidot pelaamisen kautta on yleensä tosi hyvät. Tekninen osaaminen, nämä ihmiset on syntynyt digi- ja somemaailmaan, niin nämä on kaikki ihmiset, jotka tässä skenessä on, niin on tosi moni osaajia, että löytyy niin tosi paljon taitoja. Ja e-sportissa niin kyllähän näitä niin kuin kunnon tekijöitä tarvii aina. On kyse sitten selostajista tai tuomareista tai joukkueista tai tapahtumista ylipäätään, niin tässä on hirveästi potentiaalia ja tekijöitä tarvii kyllä.